Hyvä kohtaaminen. No, se jättää aina jäljen. Se on semmoista läsnäoloa toisen ihmisen vieressä. Miten menee? Hyvin menee. Kiva nähdä tälleen. Niin. Sulla on tila olla, sulla on vapaus olla. Sua kunnioitetaan, kaikki nämä jutut. Ja sitten tilaa myöskin ehkä sellaiselle niin kuin sanomattomalle, vaikka ei tarvii niin kuin selittää itsestään. Mun mielestä on tärkeää, että otetaan tosissaan, että me ollaan oikeasti pari. Tuntuu, että se kohtaaminen ei ollut sellainen, että meidät olisi niin kuin kohdattu tasa-arvoisina niin kuin vanhempina. Mm. Niin me vaihdettiin silloin klinikkaa. Ja sitten me tavattiin Niklas, joka oli meidän hedelmöityshoitolääkäri. Et me oltiin niinku ihan tasa-arvoisia niinku äitejä hänen silmissään. Ja se oli niinku tosi jotenkin merkittävä juttu. No kyllä mä muistan silloin, kun mä ensimmäisen kerran rakastuin, niin se oli aika sellainen niinku, voimaannuttava hetki. Et silloin niinku padot aukesi ja oli jotenkin tosi jotenkin vapauttavaa, että salli itselleen sen tunteen. Ja se on ollut pitkä prosessi, kun miettii sitä matkaa. Ja sitten se ihminen oli silleen, ai sä oot mun sukupuolinen, mäkin oon. Ja mä olin silleen, mitä? Häh? Koska se oli siis, mä olen ikään, mutta se oli kirjallisesti ensimmäinen hetki mun elämässä, kun mä niinku internetin ulkopuolella tapaan jonkun ihmisen, joka on silleen, mä oon kanssa mun sukupuolinen. Niin se oli jotenkin sellainen, että niin, nämä asiat on olemassa muuallakin kuin Instagramissa. Niin. Tai silleen, niin se on tosi. Täällä voi olla omanlaisensa, täällä tarvitsee miettiä tavallaan sitä ympäröivää yhteiskuntaa ja sitä, että minkälainen sun pitäisi olla. Niin ehkä se semmoinen niin kuin siihen kulkueeseen niin kuin vaan niin kuin meneminen täydellä forsella. Sieltä tulee se vapaus. Yhteys, jotenkin vähän automaattisesti semmoinen yhteys, että vaikka me ei tunnettu toisiamme, niin me oltiin kuitenkin tosi samaa porukkaa ja se oli vaan tosi luontevaa, että me niin kuin mentiin sinne. Tuntuu, että sitä respektiä tulee kans, kun me näytetään, että me ollaan täällä. Pride on tavallaan se, minkä kautta mä oon alun perin kohdannut niitä ihmisiä, jotka samaistukin mun kokemuksiin, joihin mä samaistuin. Et sitä jotenkin niinku katsoo, että ne ihmiset on niinku tietynlaisia, mutta sitten kun ne menee, niin sitten tajuaa, että ei, täällähän on siis kaikenlaisia. Ja täällä mäkin saan olla näin. Mä ajattelenkin paljon sitä, että kohtaamiset ihmisten välillä on sellaisia, että sit kun sulla on niinku vapaus sun itses kanssa, niin sä pystyt niinku sallii sen muille. Hei! Hei! Moi! Suski! Moi! Moi! Joonas! Mä en välttämättä niinku ymmärrä, tai mun ei edes tarvii ymmärtää, enkä mä koskaan tuu ymmärtää kaikkia ihmisiä. Mut mä voin niinku kunnioittaa sitä, että sä oot kokonainen ihminen, jolla on ihan omat tarpeet ja oma maailma. Ja paljon asioita, mistä mä en edes tiedä mitään. Ei mun tarvii tietää, mä voin silti kunnioittaa sua.